Tässä kampanjassa tapahtuu aivan liikaa tällä hetkellä. On jotenkin niinku totaalisen ylipositiivinen meininki ihan täysin. Näistä vaaleista puuttuu vastakkainasettelu täydellisesti. Siitä puuttuu harvinaisen pöllö. Ne ei pysty repimään mitään eroja toisiinsa. Ei Alex, Paula eikä Janne. Älyttömän iso ongelma. Me saatais kaikki tiettyjen populaaripuolen taiteilijat Jannen tiimiin, mutta ei hän edes mahu sinne Sibeliustalolta. Nousevat gallupit, tilaisuudet, joihin jengi ei mahua sisälle. Meidän ehdokkaan psyyke ei kestä enää yhtään näin fantastisia tilaisuuksia. Janne on ollut nyt 11 vuotta kansanedustajana eikä saa kertaakaan läpähtänyt paskaa. Tämä kampanjan ympärillä oleva pöhinä on myönteinen. Voiko tehdä, saako tehdä, mitä tehdään? Tässä on se, että me tehdään tätä saatana niin täysillä, että Janne voittaa nämä vaalit. Se ei pelaa aika pelkää. Et nyt niinku tulta munille ja tulta perseen alle. Jatketaan taistelua. Se Jannen hybris tulee olemaan aivan järkyttävä. Se on mun mielestä niinku meidän isoin etu. Me ollaan voitettu 5 6 Nypärin gallupista. Tärkeintä on se, että Janne ei innostu niistä liikaa. Gallupit on galluppeja.